Fusamatic on sähköhitsausjärjestelmä 20–355 mm polyeteeniputkille. Fusamatic-järjestelmään kuuluu markkinoiden laajin valikoima sähköhitsausyhteitä ja lisävarusteita, jotka yhdessä muodostavat täydellisen sähköhitsausjärjestelmän. Järjestelmä koostuu polyeteeniputken osista, jotka liitetään sähköhitsaamalla. Osien sisällä olevia sähkövastuksia lämmittämällä syntyy liitos, joka on lujempi kuin itse putki. Sähköhitsausyhteet sisältävät sähkövastuksen, joka lämmitessään sulattaa yhteen ja putken toisiinsa. Fusamatic-yhteyden sähkövastus on suojattu ohuella muovikerroksella. Näin varmistetaan osan asennettavuus. Järjestelmän aivoina toimii mikroprosessoriohjattu Fusamatic-sähköhitsausautomaatti, joka säätää automaattisesti virran kullekin liitostyypille ja koolle sopivaksi. Hitsausautomaatit tallentavat kunkin hitsaussauman tiedot muistiinsa. Tiedot voidaan tarvittaessa tulostaa kirjoittimella paperille tai siirtää USB-massamuistilaitteelle hitsaussauman laatuvarmennusta ja työkohteen dokumentointia varten. Hitsausautomaatin huoltojakso on 1 vuosi tai 3000 liitosta. Huollon lähestyessä automaatti ilmoittaa etukäteen tulevasta huoltotarpeesta. Tutustu laitteen ja järjestelmän käyttöohjeisiin. Ne kuuluvat toimitussisältöön. Tarkista, että hitsausautomaatti, aputyökalut ja putken osat ovat puhtaat ja ehjät. Varmista, että putket ja yhteet ovat materiaaliltaan ja kooltaan samat. Vain toisiinsa sopivia materiaaleja saa yhdistää. Sähköhitsauslaitteet on työtä tehtäessä ja varastoitaessa sijoitettava puhtaalle, kuivalle, työhön sopivalle alustalle, telttaan tai muuhun suojaan, jossa ne eivät likaannu tai kastu. Katkaisemalla putken päät kohti suoraan varmistat oikean hitsauspaineen liitoksessa. Puhdista ja kuivaa putket huolellisesti nukkaamattomalla rievulla, myös putken sisältä. Puhdistamiseen voidaan käyttää esimerkiksi sinolia. Merkitse käsiteltävä alue. Putken pinnan käsittelyyn ei saa käyttää hiomapaperia. Se jättää epäpuhtauksia putken pintaan. Tutustu lastuavan työkalun käyttöohjeisiin. Säädä laite putkikoolle sopivaksi. Poista hitsattavista putkista ja putken osista hapettunut pintakerros lastuavalla työkalulla. Älä enää koske valmisteltuihin putkenpäihin käsin, äläkä anna pintojen likaantua ennen seuraavaa työvaihetta. Asenna käsitelty putki asennustukeen. Asennustuen käyttö varmistaa, että hitsaussauma ei liiku hitsauksen aikana. Avaa muhvin suojapussi. Tarkista, että muhvi on puhdas. Ja työnnä se putken päälle syvyysrajoittimiin asti. Merkitse putkeen kohta, johon asti muhvi on työnnetty. Älä koske muhvin sisäosaan käsin. Valmistele toisen liitettävän putken pää vastaavalla tavalla. Työnnä putki mahdollisimman syvälle muhviin. Merkitse putkeen kohta, johon asti muhvi on työnnetty ja kiristä asennustuki. Tarkista, että putket ovat tarpeeksi syvällä muhvin sisällä, niin ettei muhvi pääse liikkumaan pitkittäissuunnassa. Tarkista putken suuntaus joka puolelta, ettei liitokseen tule jännityksiä. Kytke hitsausautomaatin kaapelit osan liittimiin. Punainen kaapeli punaiseen ja musta värittömään.
Seuraa hitsauskoneen näytön ohjeita ja hitsaa liitos. Valvo hitsauksen etenemistä. Hitsausautomaatti tunnistaa kyseessä olevan osan ja valvoo koko hitsaustapahtuman kulun. Hitsausautomaatti ilmoittaa hitsauksen aikana mahdollisista ongelmatilanteista, esimerkiksi jännite- tai virtahäiriöistä. Merkitse ylös hitsauksen päättymisaika ja anna jäähtyä vähintään osassa mainittu aika ennen kaapelien irrottamista. Osassa olevat paineindikaattorit ovat nousseet esiin. Jos epäilet hitsauksen epäonnistuneen, korvaa osa ja suorita hitsaus uudelleen. Irrota kaapelit yksitellen suoraan vetämällä. Kun hitsataan porasatuloita, työvaiheet ovat samanlaisia sähkömuovihitsauksen kanssa. Kaikki sähköhitsausyhteet on säilytettävä suojapusseissaan hitsaukseen asti. Irtolika voidaan pyyhkiä puhtaalla, kuivalla liinalla. Ellet saa muovia puhtaaksi, älä käytä sitä. Poista putken hapettunut pintakerros hitsattavalta alueelta. Aseta porasatula kohtisuorasti putken päälle. Tue porasatulla puristimien avulla paikoilleen. Varo kiristämästä puristinta liikaa. Hitsaus tapahtuu edellä kuvatun muoviyhteen hitsauksen mukaisesti. Tarkkaile hitsaustapahtumaa koko hitsauksen ajan. Anna porasatulan jäähtyä ylimääräiset 15 minuuttia ennen pääjohdon poraamista. Osien jäähdyttyä riittävästi, kierrä porasatulan korkki auki ja aseta vääntöavain paikalleen. Avainta kääntämällä sisäänrakennettu pora leikkaa putkeen reiän. Porattava osa jää kiinni poraterään. Käännä avain takaisin ja aseta korkki paikoilleen. Porauksen voit suorittaa myös paineelliseen linjaan. Kiristä korkki käsin. Helppokäyttöiset ja luotettavat aputyökalut helpottavat työskentelyä ja varmentavat työn onnistumisen. Käytä aina ehjiä ja tarkoitukseen sopivia työkaluja ja laitteita, joita voit myös vuokrata. Vain pätevien hitsaajien tulee hitsata muoviputkia. Inspekta Sertifiointi Oy sertifioi hyväksytyt hitsauskoulutuksen antajat ja ylläpitää luettelua pätevistä sähköhitsaajista omilla www-sivuillaan. Hitsauskoulutustoimintaa ohjaa muoviputkihitsausalan neuvottelukunta, joka toimii Muoviteollisuus ry:n alaisuudessa.